Terve, terve, moi, moi, moi. Oikein paljon onnea tänään ja nyt sinulle, Tomi. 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 Vau, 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 vau. Onnea Tomille. Suuret onnittelut sulle, Tomi. Vau, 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 vau. Onnea Tomi. Onnea Tomille. Paljon onnea, Tomi. Paljon onnea, Tomi. Hei hei, Tomi, onnea Tomi, moi moi. Moi moi, Tomi. Onnea vielä Tomille, hei hei. Hei hei.